Tänään on vähän erilainen video. Näyttää aika perus Minecraftilta ja sitä mä tässä vähän puuhastelen ja normihommia, mitä Minecraftiin tulee, puutahakka ja muuta. Näyttää vähän erilaiselta, mutta se nyt on shaderin ansiota. Tossa on kuitenkin myöhemmin pieni yllätys kuvassa. Ja katsotaan mitä mieltä näyttää. Hieman sai tätä säätä, että on Beat the Beast backiin ajettu pieni lisäys. Kesti hetken aikaa saada se kasaan, sillä siellä oli vähän epäonnea joidenkin modien yhteen sopivuuksien kanssa. Ja mitä sen puolisen tuntia taistelin tämän kasaan, mutta no, miltäs näyttää. Jos katsoo tuonne horisonttiin, niin siinä on jotain, mihin normi Minecraft ei oikein kykene. Että eikö se ole aika jees? Sanoisin, että Minecraftilla on vielä ihan hyvä tulevaisuus edessään. Teknisestihän tämä perustuu lodeihin, niin kuin lähes kaikissa muissakin peleissä. Lodit on yksinkertaisempaa etukäteen renderoitua grafiikkaa. No, Minecraftin tapauksessa pelin aikana renderoitua taustagrafiikkaa, joka sitten renderoidaan saumattomasti muun normaalin Minecraft-grafiikan sekaan ja häivytetään vähän niitä reunoja siinä samalla. Mutta eikö se ole aikamoinen? Melkoiset näkymät. Mutta sellaista. Moikka.